Teusseron Nessa ja Janna tekivät tulokseksi 10. Ja meneessä juuri maaliin Rovaniemen käyttökoirien Matti Kivelän Nikillä. Ja siinä lähtövuoroon nyt 33 Suomen villakoira Perho Leena Stolperi Nemo. Meneessä vuorossa joukkue numero 89, Kainuun seurakoira ja terveydenterho Johanna Suuronen ja Petri Vesikoira Huima. Valmistautuu 90, 91 ja 92. Ja taksiradalle lähtövuorossa numero 172 Hakumilaisen koiraharrastajien australiapaimenkoira Elli ja Minna Wallström valmistautuvat 173, 174 ja 175. Meneessä tällä hetkellä 6-0 tulosta Riihimäen Agility ry ja Setlannin lammaskoirat kärjessä, kolmantena Tanskin Medi. 3 Suomen villakoira Kerho Kristiina Reinikainen Jukalla. Meneessä vuoroon joukkue numero 99 Hyvinkään seudun kennelkerho Timo Ruuttunen ja Suomen Lapinkoira Pörri. Ja tämä joukkue oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 8. tuloksella -9,52. Ja makseissa radalle lähtee joukkue 166 Suomen Silja Karvaisen noutajat ja sieltä Flätti Peksu ja Sinisiekkinen. Valmistautuvat 160. Radalle lähtee joukkue, jossa on jo tehtynä 2 huikean nopeaa nollakertaa. Littoisten Agility Warriors numerolla 145, Border Collien Seju ja Janina Leinonen valmistautuvat 146, 147, 148. Ja minessä menossa nyt 33 joukkue Suomen villakoirakerhon Sanna Kunnosvirta ja Kurla. Ja 2 aikaisempaa koirakkaa ovat tehneet hylätyn suorituksen, mitä joukkue on tältä osin hylätyksi. Rovaniemen käyttökoirien 3. koirakko tulos 10.62. Ja Fuu jätti siinä laviporukalla vielä ankkurikoirakollekin tekemistä viimeiselle kierrokselle Fuulle ja Janitalle hylky. Ja vuorolla 2 radalla 140. Jostain mulla pian. Haluatko jonkun? En mä halunnut käydä. Siinä meni vähän samaa reissin kiertoon. Joo, Pernoa saa aina tänne. Tosiaan nautin olla tää Pernoa vesi, niin tähän tulee semmoinen kokeilu ja mahtava paria radalla. Tulisi